No kerros, mikä on ollut mukavinta. Mä leikin tänään kalan päällä. Kalan pää on hyvä leu. Eikö ole kiva, kun välillä paistaa aurinko eikä aina sada? Joo. Oh. Mitäs me nyt seuraavaksi tehdään? Syödään. Sen jälkeen? Lähdetään jonnekin Kärpäsaareen. Mikä siellä Kärpäsaaressa? Mökki. Joo, siellä on autiotupa. Mennään tutustumaan sinne sitten seuraavaksi. Mutta nyt syödään ensin vähän. Sun onkin maa rautua. Kesä on tullut Inariin takaisin ja me ollaan Santerin kanssa kyllästytty leirielämää ja päätettiin lähteä tutkimaan autiotupia. Niitä on ainakin 4 täällä mulla tiedossa ja tänään on ensimmäisenä vuorossa Kärppäsaari. Mutta ennen sitä meidän täytyy pikkusen miettiä, mitä me otetaan mukaan. No niin. Vaatteet ollaan pakattu minigrip-pusseihin, niin ne ei kastu. Ja sitten kun jokaiseen vielä ollaan kirjoitettu, mitä on missäkin pussissa, niin kaikki löytyy helpommin tuolla veneessä ja kämpällä. Tämä on muutama vuosi sitten valmistunut päivätupa täällä Kärppäsaaressa. Tässä voi käydä paistelemassa makkaroita ja kuivattelemassa. No, mille näyttää? Vanhanaikaiselta. Täällä meidän pitäisi sitten yöpyä. En nuku tässä. No missä sitten? Siinä toisessa, mikä on jossain tuolla päin. Se on päivätupa. Ei se, mutta sen vieressä oleva. Paskahousissa. Niinkö? Ei! Siellä on parempikin. No mennään katsoa. Joo. Siellä meinaat nukkua. Joo. Ei. Siellä oli vähän varattua.